Tervetuloa tänään kotosalla ohjelmaan. Minä olen Maarit Sallinen Uusokso Pohjois-Karjalan Martoista. Ja nyt on se aika vuodesta, jolloin täytyy olla huolellinen, kun on talvi tulossa ja myyrävuosi. Eli siellä puutarhassa tulee suojata myyriä ja jäniksiä vastaan hedelmäpuita ja muita arkoja kasveja, mitä myyri ovat myyrien herkkuja. Myyrillähän tämmöiset erilaiset tuoksut ovat ne, mitkä niitä karkottaa, eli esimerkiksi valkosipulin kynsiä vanhoja voi ripotella sitten johonkin puun juurelle, eli ne tuoksuvat. Myös jos teillä on tuomenoksia, niin niitä voi laittaa hedelmäpuun rungon ympärille, koska ne ovat myös pahan makuisia myyristä ja jäniksistä. Mutta myös se, että tuomenoksia pilkotaan pieneksi palasiksi ja sitten laitetaan myyrän reikiin. Myös mustaherukan oksat ovat tällaisia, tuomipihlaja, myös ehkä kuusenhavu, nyt ehkä ei niin hyvä, mutta tuomi on erittäin hyvä. Myös jos näin syksyllä näkee, että myyriä sillä puutarhassa vilistää, niin voi myös rakentaa myyräloukkuja, eli tavallaan pyytää, ei jäänyt minulta sormin väliin. Eli laitetaan esimerkiksi siihen puun juurelle myyräloukku tai tämmöinen hiiriloukku. Se voi olla tämmöinen vähän modernimpi versio, eli tässä on jo syötty valmiina. Tai se vanhempan mallinen rautainen versio, että siinä on juustoa tai jotakin houkutinta. Ja koska eihän sitä voi jättää, että ei linnut tai muut tule siihen, niin laitetaan sankko päälle, joku kivi päälle ja joku pieni reikä tänne sivuun, että ne pääsevät sinne ja sitten tavallaan pyytää niitä myyriä. Eli tavallaan ehkäisee tällä tavalla tontilla olevia sitten myyräkantaa vähentää. Myös sitten parhain tapa suojautua myyriä vastaan on sitten tämmöiset erilaiset suojukset. Ja varsinkin sitten peltomyyrä on sellainen, mikä menee sitä hangen suojaa pitkin ja syö siellä sitä runkoa. Niin sen takia on hyvä sitten ihan käyttää tämmöistä rungonsuojaa. Kuvitellaan nyt, että tämä pajunippu on nuoren hedelmäpuun runko. Eli tähän pujotellaan tämmöistä rungonsuojaa. Näitä voi tehdä myös esimerkiksi vanhasta salaojan putkesta, minkä laittaa halkia ja pujottelee sen sitten varovasti siihen niin, ettei se runko vaurioitu. Eli nyt myyrä ei pääse siihen kuoren sitten varten nakertamaan ja näin ehkäistään talvella ne myyrätuhot. Tietenkään peltomyyrän tuhoilta tällä voidaan ehkäistä, mutta ei vesimyyrän, koska vesimyyräthän syö niitä juuria sieltä, että siihen ehkäisyyn tämä ei toimi. Mutta sitten tämä toimii vain tämän alaosan rungon suojana. Niin toinen, mikä täytyisi myös laittaa, niin on tämä verkko, eli jänikset ovat myös erittäin paha tämmöinen tuholaisia siellä puutarhassa. Eli tätä olisi hyvä laittaa siihen rungon ympärille vähintään tuohon 1,5 metrin saakka. Eli se varmistetaan, että ne ei yllä sieltä hangen yltä syömään tätä ylempää osaa. Tai jos on sitten ihan monta samassa rykelmästä, niin laitetaan ihan aitaus sitten siihen hedelmäpuitten ympärille. Myös sekin on hyvä keino talvella, kun on korkeat hanget hedelmäpuitten juurella, niin käy jossain vaiheessa tiivistämässä sen hangen sieltä ihan alas asti, jolloin myyrät eivät pääse sitä hankea pitkin hangen sisässä syömään sitä hedelmäpuun runkoa. Mutta muistakaa suojata näitä hedelmäpuita ja muita, että eivät käy sitten köpelösti talven aikana. Kiitoksia ja nähdään seuraavassa ohjelmassa.